Rent Deal Helsinki tarjoaa monipuolisia rakennusalan palveluita pääkaupunkiseudun alueella. Yrityksemme on toiminut vuodesta 2014 luotettavien ammattilaisten voimin. Useiden vuosien työkokemus ja erilaiset rakennusalan tehtävät takaavat laadukkaan ja siistin työjäljen. Panostamme huolella jokaiseen työtehtävään ja huomioimme kaikkien asiakkaittemme tarpeet yksilöllisesti. Oletko pohtinut kotisi ilmeen päivittämistä? Otamme vastaan kaiken kokoisia työmaita. Olipa mielessäsi sitten pientä päivitystä olohuoneen tapetteihin tai koko julkisivun uudelleen saneeraus, autamme sinua mielellämme. Laajan kalustomme ansiosta voit tilata meiltä myös esimerkiksi lämpökamerakuvauksen, jonka avulla pääset parantamaan asuntosi energiatehokkuutta. Päivittäiseen toimenkuvaamme kuuluvat kylpyhuone- ja keittiöremontit sekä myös laajamittaiset huoneistosaneeraukset. Voit tilata meidät ilmaiselle arviokäynnille, jossa voimme yhdessä pohtia, mikä olisi juuri sinulle sopivin remonttiratkaisu. Yrityksellämme on VTT-märkätila-asentajan sertifikaatti, joka takaa sinulle ammattitaitoiset ja luotettavat vesieristystyöt. Kalustostamme löytyy myös välineet vesivahinkojen korjaamiseen. Rent Deal Helsinki kuuluu Suomen yrittäjiin sekä luotettava kumppani palveluun. Myös useat pitkäaikaiset asiakassuhteet puhuvat ystävällisen ja laadukkaan palvelun puolesta. Lisätietoa ja yhteydenottolomakkeen löydät helposti kotisivuiltamme. Ammattitaitoinen ja luotettava yritys palveluksessasi. Rent Deal Helsinki.